da qua a cerveza al costo no, Thank you.
metta auto verso loro. Ah, ok, vai. Tää on hieno rata, kun tää on niinku kunnostettu näin hyväksi ja sit on kuitenkin niinku silleen suht pieni rata. Niin joo, Lieksan asti on tää on niin. Ajaa joo. Ennessä tuota Uima-Arjo on 120 ja Uima-Arjo Lieksan 100 S, niin sitä minun verran minkä takia nyt samalla päässä. Niin, no joo. Ilman edes ajoja, kun Vuodislahti Lieksalla, niin aikataulu on 7. Niin, joo. Me mennään tuon mun kaverin kanssa tänään Hörjölaan niin Kontiomäelle ja takas. Joo. Nurmeksen lähtee ja se on niinku työttömän yö juna. Joskus me ollaan sitten aamuun. Joo, se on ainakin viime vuonna. Sehän on kyllä semmonen erämaarakennan se. Niin, siinä on maaselä-asema vanhempi heti siitä täältä mennessä vasemmalla puolella kallion jälki. Rata muuttui teille monta kilometriä sitä vielä, mutta se on hienon näkynyt erämaa sillä toisella puolella. Niin on, joo. Ja sitten ajoin lättää ja vielä siihen aikaan, niin ruska-aikka niin pysäytti siihen ja ihmiset saa maisemia jäällä. Se oli hieno. Joo. Thank you.
satamassa on nyt joku rompepäivä vanhoihin tavaroihin. Ajaa. Thank you.
vähän riittää täällä siellä. Nyt on ihan sairaan paljon täällä. Joo, kesämökki käy tossa. Semmosia vissiin kahden perheen ja sitten yhden perheen. Niin, niin. Tosi yksinkertaisia ja sitten on ulkorakennus, siis tietty väki, niin. Palvelu. Ja resinäraapiedessä. Niin, joo. Täällä on tosi paljon säilynyt niitä verrattuna esimerkiksi tuon Turun seudun, missä mä asun, niin siellä ei ole melkein yhtään. Niin, ne onkin. Kun toi Larko on, niin sielläkin vaan niin muutama. Ja kesämökki käytössähän ne on. Niin ne on sen verran pieniä, ettei niissä varmaan mitään muuta. Ei varmaan.
kestikin ja varin tossa Vuolislahdella niin jostain 200 luvun. Joo. Me oltiin siellä yötä ihan. Thank you.
vahinko, niin se on tuomio melkein. Ajaa. Jostakin tuota meijeri, kannalta meijeriltä päässyt polttoöljyä. Aika paljon. Ajaa. Lieksasta lähtöaika on 13.08, eli noin 4 minuutin kulkoon ja kaupunkiin haluaa. Jossain Savonlinnan radalla ei ole varmaan. Niin. Ja se konduktööri kustaa.
tästä. Nyt sinne kotona odottaa, kun ei ole täällä. Sitten saa saman rahan sinne kotiin ja lähdet. Thank you.
tablet on? Missä välissä ne tablet on? Ei ne oo täällä. Ei nyt oo täällä. Ei yhtäkään. Siis ruokatia maaselä välillä on kaksi. Ai ne on siellä vasta. No, okay. Siellä vasta. Thank you.
tai Venäjältä talon perin siirretty. Joo. Niin kuin moni muukin.
Thank you.
tosi hieno rata kannan pistä, mutta se on tää vähän hieno. Ja vanha rata, niin se on kierrellyt kaikki kylät ja niin kuin maateetkin ennen on. Thank you. Täällä on laiturit tuusittu ja kaikki vai liikenne luvasti loppuun. Näin se on nyt niin kuin sitä laittu. Niin, joo. Valtimon asemarakennuksen, kun sä oot peruskorjattu, niin lakkautettu.